keskiössä on uudenlainen luontopakopeli, jossa yhdistyy tiimipelaaminen, päättelykyky sekä monipuolinen Rauman luonto. Pelaajat johdatetaan luontoon, jossa heidän tehtävänään on ratkaista monipuolisia arvoituksia ja tehtäviä. Pelin edetessä pelaajat löytävät vihjeitä, avaavat lukkoja ja selvittävät mysteereitä, jotka paljastavat tarinan salaisuuden. Pelin aikana pääset nauttimaan luonnon tarjoamista elämyksistä ja tutustumaan ympäristöösi aivan uudella tavalla. Peli on suunniteltu siten, että se tarjoaa haasteita kaikenikäisille ja tasoisille pelaajille. Ota yhteyttä ja varaa oma seikkailusi jo tänään.